Ja tosta sä pääset aina seuraavalle sivulle. Nyt sä olet valmis nettiaikaan. Mitä jos tulee virus? Sulla on virusturva. Ai tämä kypärä? Ei, sen sä laitoit muuten vaan päähäsi jostain syystä. Ajattelin, että se suojaisi. En halua, että minun tulee mikään roijalainen. Ja noin. Netti on kätevä poliisityössä. Aikakin sun saada tää. On kaksi asiaa, mitä vastustan. Internet ja naispappeus. Nyt enää naispappeus. Ei voi nainen olla pappi, eikä appi. Vai mies voi olla appiukko. Ei ole appiakkaa Raamatussa. Vastusta naisappeutta. Noin. Nyt olet valmis. Hyvä. Nyt minä olen tiedon valtaväylällä. Ei kukaan enää voi lainkouraa ikävästi paeta. Näytä se Facebook minulle ensin kuitenkin.